tällainen tie kuluu, kun siinä ajaa, niin se täytyy välillä kunnostaa. Ainakin täytyy tuoda päälle vähän lisää mursketta. Tässä on tällaisia kuoppia, jotka aina vähän suurenee sitten joka kerta, kun ajaa autolla. Tässäkin ajaa kumminkin hurja määrä autoja koko ajan. Tämähän on tuotu jo vähän 0-30 millistä mursketta, niin katsotaan kuinka pitkälle se riittää. Nyt on saatu jo vähän hiekkaa tähän, tai mursketta. Paljonkaan tässä on? Veikkaisin, että tässä on joku yhteensä varmaan 60 tonni. Nyt kun vielä kerkii tämän vähän tasoittaa lanaa, niin heti kun saadaan joku vekotin tänne paikan päälle, niin katsotaan miten se onnistuu sitten. Tässä kohtaa sattuu pieni lipsahdus. Lavasta irtosi yksi mutteri, niin suuri osa kaatu tähän näin, niin tämä pitää vielä tasoittaa. Mutta eiköhän se onnistu tässä ihan kohta. Joo, näyttää jo paremmalta. Tän kun saa vielä tasoitettua, niin tää on oikein hyvä. Ja ehkä pääsee vähän eroon kurastakin. Kauheasti mursketta. Ne ihan käsittämätön määrä menee muutaman sadan metrin matkalle, niin menee yli 100 tonnia. Siinä joutuu kottikärryllä. Mitäs helkkari nää on? Pampaita. Niin kuin näkyy, niin tää hiekkatie on kovassa käytössä. Se on käytössä jo nyt, vaikka ei ole vielä oikein edes saatu mitään tehtyä. Mikäs ihme porukka tää on? No, katsotaan seuraavassa osassa, katsotaan miten saadaan tasoitettua tää. Nyt on saatu tähän nämä hiekat tai murske, mitä tää nyt sitten onkaan, ja ihan hyvät näyttää. Vähän tasotettukin tähän, niin kyllä sitä meni jonkin verran, mutta enemmänkin olisi voinut olla. Tässä on nyt vajaa 100 000 kiloa, aikamoinen määrä, 100 tonnia hiekkaa, mursketta. Ja pitää varmaan tässä kesäaikana niin vielä muutamaa kertaa lisätä, niin sitten tämä on ihan siedettävä. Murskehan on sellaista, että se on teräväkulmasta toi eri kokoisia palasia. Tässä on 0-30 mm, niin siinä on se jujutsu, että se asettuu tuohon eikä valu pois niin helposti kuin pyöreät kivet. Kyllä tää parempi on selvästi. Nythän tässä voi ihan kävelläkin. Katsotaan miten tää pysyy tässä nyt lähiaukkona. Ihan kivasti. Kohtuullisen silleen. Semmonen tapaus tällä kertaa. Mikäs hitto siinä menee?